Terveisiä täältä Varsinais-Suomen Liedosta. Pari sanaa itsestäni. Aloitin urani työterveyslääkärinä ja 15 vuoden jälkeen sitten siirryin erilaisiin johtohommiin sote-alan valtakunnallisissa yrityksissä. Nykyisin teen työkseni strategioita eri kristillistaustaisten yritysten hallituksissa ja autan myös jalkauttamaan niitä. No miksi jalkauttamaan? Siksi, että strategiaahan ei tunnetusti voi aina käsittää. KD:n toimintaan tulin aktiivisesti mukaan vuonna 2008, koska uskoin KD:n arvoihin ja uskon niihin vahvasti edelleen. Myös KD:n periaateohjelma on mielestäni suomalaisten puolueiden paras. Sen sijaan siinä, miten me näistä tavoitteista ja ohjelmista kerromme, meillä on kyllä vielä paljon mahdollisuuksia. Olemme edelleen aivan liian usein reaktiivisia ja vain yritämme vastata median tai toisen puolen puolueiden asettamiin hankaliin ansoihin sen sijaan, että itse toisimme positiivisesti esille meidän aloitteitamme, näkemyksiämme, miten tätä maata pitää rakentaa.